Elikkä niin. Nyt on rieju kunnossa taas, elikkä päätin iskeä tähän vikoja, tai no ei oikeastaan vikoja, mut niinkö no heitti ketju teille aika lailla mukavasti silleen, että tuli taas joo, nyt on taas jälleen kerran. Eilen teki sama ja nyt se on tänään taas sama, että työntöhommia vittu. Aivan tottu tähän vittu riejun työntämiseen saatana. Ja joo, elikkä lähinnä mitä tapahtui oli se, että me oltiin friendien kanssa, niin me oltiin uimassa, niin lähdettiin uimahalliin ja mä iskin riejun käyntiin ja sitten vähän matkaa riejun, niin sit se alkoi tökkii silleen vitu oudesti, mä olin siellä mitä helvettiä. Ja sitten no sitten mä pysähdyin kattoon, niin ei aluksi näkynyt mitään. Sitten mä jatkoin vähän matkaa, niin tippui ketjut saman tien. Ja niin. Ja sitten mä nyt laitoin paikoilleen. Luulin, että ei oo mitään ihmeellistä. Jatkoin matkaa. Ihan vähän matkaa. Ja sit ne meni niinkin tonne takarattaan ja takas vingin väliin. Ja sit tulikin sitten oma operaationsa, että ne sai otettu set pois, eli me joudun ottaa isinapuun. Jee. Ja sitten siellä niin otettiin rengas irti ja otettiin sitten rengas irti ja kans toi ketjut pois sieltä välistä. Ja sitten mä lähdin siitä sitten työntämään himaa. Ja niin. Mä lähdin työntämään himaa ja faija vei ketjut ja nää mukana himaa kans sit siinä ja niin. Että näin kävi eilen. Että tämmönen kiva ihme juttu tän riejun kaa kävi. Juu. Mutta nyt pistetään tankki täyteen bensiiniä. Elikkäs otetaan meidän korttimme täytön. Laitetaan kortti automaattiin. Näin. Näppeille tunnuslukusi. Ei, muu summa. Ja 8 €. Näin. Noin. Tän. Korttia varmennetaan. Maksutapahtumaan hyväksytty. Ota kortti. Näin. Ja aloita tankkaus. 3 minuutin kuluessa. Laitetaan nämä näin. Ja sitten avaamme tankin korkin. Otamme 98. Laitamme pistoolin suoraan tankkiin ja painamme bensaa. Näin. Tässä riejus on outo tankki mun mielestä. Tää pitää tätä bensaa paskaa tällä oudosta tänne. Mitä vittu? No, edetään sinne 8 € asti. Näin. Ettei kukaan muu saa niin. Mulla tuli just oikein verran bensaa sinne. Just oikein verran. 5,23 riitti. En mä tiedä mihin mä menen itse asiassa. Elikkä kouluhuudella mä käyn siellä. Ja olisin mä sanonut friendillä. Saattanut viestiä äsken. Mutta en mä sitä kerännyt vastaa siihen. Niin. Kouluhuudelle sitten mennään. Ja tosiaan riejusta toki löytyy näitä ominaisuuksiakin, että ei tarvi kättä pitää kaasua, että voi vaikka taputtaa tässä näin ajaessa, että koska rieju on ominaisuuksien moppo, niin niitäkin löytyy. Että voi vaikka taputella, jos siltä tuntuu ajaessa. Mutta en suosittele.
En suosittele siitä taputtele ajaessa. Mutta ihan vaan oma turvallisuuden vuoksi. Ei ihan ehkä kannata kuitenkaan. Näin. Nyt on laitettu kaverille viesti. Ja, se frendi itse asiassa mä laitan just viestin, saa ootas mikä päivä. Tänään on 5. päivä. Se saa... Onko tänään 5. päivä? Vittu kun mä en tiedä. Joo on. Mun kello ei nyt valehtele. Mut siis... se saa 2 päivän päästä kortti. Vai onko se 6. päivä? Niin se saa kortti. Mutta kun mä mietin noita ketjuja, kun noitten kanssa on ihan vitusti ongelmia. Niin sit kun se saa kortin, niin tulee varmaan ajovideo aika paljon. Mä en ihan varma. Katsoin nyt sitten, että miten Riaju tykkää siitä ideasta. Koska tää nyt vähän tykkää tehdä ylläreitä aika lailla, niin mä toivon, että nyt kun mä lähden konalla ajan, niin ei tulisi ylläreitä. Koska pitäisi hakea peili tähän laitokseen. Ja nyt se on sit suunta kohti Motonettia. Tai nenä kohti. Ai vittu kun noi vedet tuli suoraan päälle. Vittu, miksi mä ajon noin kovaa tossa? Nyt on kengät ihan vitun märät. Kiva juttu. Onko mulla muka kutosvaihe? Miksi mä en usko tätä itekään? No kai mulla on. Mä en sit tiedä mitä tästä tulee, että onko tästä ihan helvetin vaarallista vai mitä, koska mulla olisi 60 tietä pitäis mennä. Ja koska tää ei kulje kun 4-9 ja sitäkään mä en viitti ajaa, koska tää leipoo. Niin jos tää leipoo, jos mä vedän ihan niinku täysiin. Oikein mä vedänkin kaasu pohjas, niin mä silti aina välioiteen silleen, että mä päästän kaasun, koska mä haluan huudottaa niin paljon, koska sisäinen ei ole kuitenkaan suoritettu täältä männältä, niin ei olisi kiva, jos mäntä leipois nyt tähän näin vielä. Niin, se kruunaisi kyllä kaiken tässä, mitä tässä Riejussa on nyt ollut, et menis mäntä vielä. No mutta katsoo miten me tästä selvitään. Eiköhän me jotenkin kouluun, niin jos siihen lähdetään Motonettiin, joka on vitu hyvä asia. Okei. Tässä viimeksi mun vittu loppu bensa, saatana. Just tossa risteyksessä. Ja se ei ollut kivaa muuten, voi sen verran sanoa. Saatan tässä on Shell ja sit tossa risteyksessä loppuu vittu bensa. Mutta joo. Mitäs mä täältä pääsin nyt niinku?
täällä oikein sataa. Jes. Ei, me nähdään meitä. Jee. Mut siis... Saamme tätä mitenkään avaimet yli. Hetkinen. Olisi ihan Jeesus. Ei perse. No niin, nyt mennään vittu himaan. Koska ei oo kiva olla sateella. Tai ainakaan ajaa. Mä kyllä katsotaan peilin vielä siinä kiinni sit himas, mutta... En mä muuta enää varmaan. Pitäis katsoa, jos mä menen jonkun friendin kanssa, niin ei voi olla ulkona ainakaan nyt, koska sataa. Toi pysyy tossa noin. Tosiaan, mä voisin itse asiassa kertoa taas vähän riejusta, kun tää nyt loppu tää sadekin nähtävästi. Mä voisin tehdä vähän motovlogi, tai pitemmän motovlogi. Niin elikkä tää on 08 vuoden rieju MRX. Ja niin. Ja tää on tällä hetkellä ihan niinku täys vakio. Ei vakio paska, mutta siis tää oli ennen, tää kulki jotain 65 poliisia alamäkeä, 61 suoralla, joka lähti kilvet. Joka oli vittumaista, koska mulla ei ollut 5 päivää kortti silloin. Ja sit lähti kilvet. Mutta nyt ne on backi, mutta mulla on vakio vitu rieju. Ja niin, ja joo. Mutta mulla on suunnitelmia tähän, mitä mä teen tähän, sit kun mä vaan saan rahaa. Koska mulla ei ole rahaa yksinkertaisesti tällä hetkellä tehdä kaikki näitä juttuja. Niin sen takia mulla olisi tulossa tähän V-Fasen maski, Enoxin koko putkisto olisi tulossa. Ja sitten olisi tuossa Enoxin koko putkisto. Ja sit varmaan jos säätelee väliä näiden rattaiden kanssa taas jossain vaiheessa. Taas ihanasti lisää. Niitten kanssa mä oon säätänyt ihan helvetisti nyt. Ja, niin ja näitten ketjujen kanssa ihan vittuna ihan oikeesti. Että nyt ainakin tietää mitä pitää tehdä, jos niitten kanssa säätää. Ja sitten mä en tiedä, että ei tähän oikein muuta kauheasti tällä hetkellä tulossa. Muuta kuin se V-Facein maski ja sitten Enoxin koko putkistoa ja tällä sit uusi takakumi, koska toi on sakoilla ihan justiinsa. Niin uusi takakumi on tulossa kans. Mutta ei sitten enää muuta, ainakaan vielä oo suunnitelmissa. Ehkä joskus saatan jonkun tarrasarjan laittaa, mutta ei oo suunnitelmissa ainakaan tällä hetkellä, koska mun mielestä on ihan tarpeeksi nätti tälleen, mitä tää nyt on. Vielä V-Facein musta maski toho. Niin tää on mun mielestä ihan tarpeeksi nätti. Ainakin. Itellä. Mutta joo. En mä tiedä, onko mulla enää mitään muuta tässä että mitään muuta aihetta tässä näin, mitään
Niinkö, no niin, rieju on vakio tällä hetkellä ja sen varmaan huomaa. Siis ennen tähän tää niinku oli vitusti kivempi ajaa, koska tää niinku vittu liikkuu ja tälleen. Niinkö, ihan oikeesti, kattokaa tätä näin. Ai niin, riejun töötti. Okei, sitä ei kuule tässä vauhista. Mutta mä voin sit kun mä oon himas, niin kun mä laitan ton peilin samalla, niin mä voin näyttää tälle töötä. Toi on niin vitu. 3-4. Vittu 3-4 kiihti tohon ylämäkeen tosta alhaalta. Vedetään tää vittu ilman kaasua, tää kytkin pohjas. Okei, ehkä ei. Mut kuunnelko tätä huutoa? Vitun kova raiskaus tuolla koneella, mut ihan sama.